arvoisa puolustusministeri Antti Kaikkonen ja hyvät juhlavieraat. Minulla on ilo ja kunnia tuoda Isonkyrön kunnan tervehdys tähän Napuen taistelun muistomerkin 100-vuotisjuhlaan. Tämä muistomerkki palauttaa meidän mieliimme näillä lakeuksilla käydyn verisen taistelun, muistuttaen meitä siitä, miten kallis hinta Pohjanmaan lakeuksista on maksettu. He kävivät rohkeasti taisteluun ylivoimaista vihollista vastaan, aivan kuten tekivät viimeisten sotiemmekin sankarivainajat, uhraten itsensä kodin, uskonnon ja isänmaan puolesta. Kalliin uhrauksen antoivat myöskin taistelusta sodasta palanneet nuoret miehet, kantaen sisällään niin ruumiillisia kuin henkisiäkin arpia sielussaan elämän loppuun saakka. Tämä muistomerkki on myöskin kunnianosoitus ison vihan läpieläneille naisille, lapsille ja henkiin jääneille miehille. Uskon, että kaikki taisteluihin lähteneet on saateltu matkaan läheisten siunausten ja rukousten kera. Ja kotiväki on jatkanut rukouksiaan niin piilotorpissaan kuin kotitanhuvilla. Ja samaa käsien ristiin laittamista on jatkunut kuluneen keväänkin aikana hiljaisessa taistelussamme näkymätöntä virusta vastaan. Vuosisatojen sitkeys ja periksi antamattomuus ja isänmaan kunnioitus on siirtynyt sukupolvelta toiselle. Mielestäni tästä on osoituksena maamme nuorten suuri into suorittaa varusmiespalvelus. Se kertoo puolustusaatteen siirtymisestä aina nuoremmalle sukupolvelle. Voimme olla ylpeitä nuoristamme. Sitkeästi olemme rakentaneet Isokyröä vuosien saatossa kunnioittain pitkää historiallista taustaamme. Tälle vankalle pohjalle on ollut hyvä rakentaa. On pyritty luomaan hyvät olosuhteet niin peruselinkeinoille kuin erilaisille yrityksillekin. Erinomainen sijaintimme Seinäjoen ja Vaasan naapurikuntana luo meille mahdollisuuden tarjota yrityksille laajat väestöalueet hyvien liikenneyhteyksien varrella. Meillä on tilaa toteuttaa myöskin erilaisia ja ennakkoluulottomia ideoita, ja toivomme, että tulevaisuudessa yhä useampi yritys uskoo, että Isossakyrössä toimiminen on elämää suurempaa. Kantamalla huolta kunnastamme ja toisistamme olemme omalta osaltamme yksi tärkeä kunta kotimaamme kehitystä eteenpäin vietäessä. Sitkeyttä ja periksi antamattomuutta nyt tarvitaan koko Suomessa, että pääsemme tämän kevään yllättävän poikkeustilan aiheuttamista haasteista eteenpäin. Tässä on meillä jokaisella tärkeä tehtävä. Pitäkäämme huolta itsestämme ja toisistamme. Sinnikkyydellä ja hyvällä yhteistyöllä selviämme tästäkin vastoinkäymisestä, kuten voimme tällä paikalla todistaa menneidenkin sukupolvien selvinneen eteenpäin. Nyt vain katse rohkeasti tulevaisuuteen suunnaten, sillä jokaisessa kriisissä on aina myös mahdollisuuden siemen uuteen ja parempaan huomiseen. Toivotan teille kaikille hyvää juhlapäivää ja pitäkää huolta itsestänne ja toisistanne. Arvoisa ministeri, kunnan edustajat, hyvä yleisö. Edvard Björkenheimin pitämä puhe 100 vuotta sitten. Ajatus pystyttää muistomerkki tälle paikalle, Napuen tappelun urhoille, ei ole uusi. Jo 1890-luvulla kääntyi muutamia paikkakuntalaisia runoilija Sakari Topeliuksen puolueen, pyytäen häneltä omistuskirjoitusta paikalle aiottuun monumenttiin. Poliittisten vaikeuksien tähden ei kaunista ajatusta kuitenkaan voitu silloin toteuttaa. Meidän aikamme sukupolvelle säästyi kunnia saada pystyttää monumentti. Kun täällä 19. päivänä helmikuuta 1914 juhlallisesti vietettiin kunniakkaan, mutta kohtalokkaan 200 vuotta sitten suoritetun taistelun muistoa.
heräsi uudelleen ajatus, että sankarien muisto velvoitti pysäyttämään muistomerkin sille paikalle, jossa heidän luunsa lepäävät. Tämän panivat alulle muutamat pitäjäläiset, jotka yksityisesti kääntyivät arkkitehti Matti Björklundin puolueen Vaasasta, pyytäen häneltä luonnosta paikalle pystytettävää monumenttia varten. Tuloksena tästä olivat piirustukset siihen muistopatsaaseen, josta osan näemme ympärillämme ja jonka pääosa kohta paljastetaan. Mutta ajat olivat vielä edelleenkin sekä taloudellisesti että poliittisesti vaikeat ajatuksen edelleen toteuttamiselle, ja vasta 1917 syksyllä katsoi kunnanvaltuusto voivansa toteuttaa ajatuksen asettamalla rakennustoimikunnan ja antamalla ensimmäisen avustuksen maapalstan ostamiseen monumentin paikaksi. Vuonna 1918 syyskesällä aloitettiin rakennustyöt. Niitä on suurella mielenkiinnolla ja taitavuudella johtanut maanviljelijä Matti Perttilä, joka on tätä vastapäätä joen toisella puolen olevan kauniin talon omistaja. Kivenhakkuutyöt ovat suoritetut Hugemyntin kivenhakkaamossa Vaasassa. Rakennustoimikunnan rahastonhoitajana on toiminut maanviljelijä Herman Perttula ja sihteerillä maanviljelijä J. Kiltilä ja toimittaja Eino Kontsas. Puheenjohtajana on toiminut maanviljelysneuvos Edvard Björkenheim. Työ on edistynyt ilolla, menestyksellä ja tietoisella ylpeydellä aiheen perinnäisyydestä ja suuripiirteisyydestä. Monumentti on rakennettu sekä Isonkyrön kunnan myöntämillä että kerättyjen lahjoitusten kautta saaduilla varoilla. Paljastukoon se nähtäväksemme, pudottakoon verhot. Paljastettuna silmiemme edessä näemme rakkauden ja kunnioituksen rakentaman monumentin. Se on seisova tässä vuosisatoja polvesta polveen vielä kauan sen jälkeen, kun me olemme ummistaneet silmämme. Tuleville sukupolville se on puhuva äänetöntä kieltään, ja kehoittavina kuuluvat meille runoilija Topeliuksen sanat ympärysmuurin toiselta laidalta. Tässä vuodattivat verensä ison viha aikana helmikuun 19. päivänä 1714. Suomen viimeiset vartijat kuolevaa maatansa puolustaessaan. Elpynyt isänmaa pystytti patsaan muistoksi isien urhokkaiden. Samoin kuin kirjailija Kyösti Vilkunan sanat sen toisella laidalla. Pohjanmaan lakeudet, te voitte todistaa, että me taistelemassa tällä kentällä emme tuumaakaan horjahtaneet velvollisuuden ja isänmaan rakkauden tieltä, vaan kaaduimme paikallemme lähes viimeiseen mieheen, jättäen tuleville polville perinnöksi velvoittavan esimerkin seisoa kovina aikoina isänmaan puolesta. Niin kuin me tällä kentällä seisomme, sekä tarvittaessa kaatua viimeiseen mieheen, niin kuin me tällä kentällä kaaduimme. Kun rakennustoimikunta nyt jättää patsaan valmiina Isonkyrön kunnalle, se on vakuutettu siitä, että kunta on pitävä huolta patsaasta hartaasti ja että monumentti on kaikkina aikoina oleva todistajana tuleville sukupolville kiitollisuudestamme menneiden aikojen urhoille, jotka uhrasivat kaikkensa puolustaessaan sitä, joka on ihmiselle kalleinta. Uskontoa, lainkuuliaisuutta, yhteiskuntajärjestystä ja isänmaata.
Arvoisa juhlayleisö, hyvät naiset ja herrat. Tämä tilaisuus alkoi vahvan tunnelman ja tunteen saattelemana. Narvan marssi on perinteinen surumarssi, jota soitetaan sotilaiden hautajaisissa. Marssi on nimetty vuonna 1700 käydyn Narvan taistelun mukaan. Se oli suuren pohjansodan ensimmäinen suuri taistelu. Ruotsin kuningas Karle 12 löi joukkoineen Venäjän tsaari Pietari ensimmäisen joukot. Voitto oli alivoimaiselle Ruotsin armeijalle huomattava, mutta se ei riittänyt takaamaan pidemmän aikavälin onnistumista. Napuen taistelu noin 14 vuotta myöhemmin oli suuren pohjansodan viimeinen laaja kenttätaistelu. Se oli myös omalta osaltaan Ruotsi-Suomen suuruuden ajan päätepiste. Myös juuri äsken kuulemamme porilaisten marssi tuo tähän tilaisuuteen väkevän tunnelman. Marssi periytyy myös Ruotsi-Suomen ajoilta ja on ollut puolustusvoimien kunniamarssi yli 100 vuoden ajan. Se on myös tasavallan presidentin kunniamarssi. Suuren pohjansodan viimeistä suurtaistelusta, Napuen taistelusta, on kulunut 306 vuotta. Napuen taistelu oli selkeästi alivoimaisen Ruotsi-Suomen viimeinen yritys pysäyttää Venäjän eteneminen Suomessa. Suomen armeijan ylipäällikkö, kenraalimajuri Carl Gustav Armfeltin joukot oli puutteellisesti varustettu. Lisäksi niiltä puuttui rahaa, nälkäkin uhkasi. Ruotsista ei sotilaallista apua ollut saatavilla. Taistelu toteutettiin paikallisin joukoin alivoimaisena. Tästä johtuen Nostoväentalon pojatkin otettiin mukaan joukkoihin. Näiden lähipitäjien, voi sanoa, kaikki taistelukykyiset miehet kutsuttiin aseisiin. Armfeltin joukot muodostuivat noin 5500 miehestä. Vastassa oli noin 11 000 miehen vahvuiset venäläisjoukot. Niitä johti kenraaliluutnantti Kalitsinin. Joukot oli hyvin varustettu ja koulutettu. Helmikuun 19. päivänä 1714 käydyssä taistelussa kaatui noin 1500 venäläistä ja noin 3000 suomalaista sotilasta. Suomalaisten joukossa kaatui noin 1000 tämän lähiseudun puolustajaa, näiden pitäjien, näiden kylien miehiä, nuorempia ja vanhempia. Napuen taistelu aloitti Suomessa ison vihan venäläismiehityksen, joka jatkui aina Uuden kaupungin rauhaan vuoteen 1721 asti. Tämä arkkitehti Matti Visannin suunnittelema Napuen taistelun muistomerkki pystytettiin 100 vuotta sitten, vuonna 1920. Nuo muistomerkin kivilaatan sanat, jotka ovat todella peräisin Sakari Topeliukselta ja Kustaa Vilkunalta, kyllä ne kylmäävät vielä tänäkin päivänä. Tässä vuodattivat verensä isovihan aikana helmikuun 19. päivänä 1714 Suomen viimeiset vartijat kuolevaa maatansa puolustaessaan. Elpynyt isänmaa pystytti patsaan muistoksi isien urhokkaiden 1920. Hyvät läsnäolijat, viimeiset noin 6 vuotta, voi sanoa, kansainväliset suhteet myös Euroopassa ovat olleet jännitteiset. Vuonna 2014 valtiorajoja muutettiin Euroopassa sotilaallisella voimankäytöllä. Tämän jälkeen Venäjän ja länsimaiden väliset suhteet ovat olleet kiristyneet. Vaikka välitöntä vaaraa ei ole, valitettavasti sotilaallisen kriisin mahdollisuus on palannut puheisiin. Huolestuttavalla tavalla ydinaseistakin puhutaan maailmalla aiempaa löysemmin. Suomen puolustamisen kannalta kansainvälinen turvallisuustilanne on kehittynyt viimeisten vuosien aikana epäsuotuisasti. On kuitenkin hyvä muistaa, että emme ole passiivisia sivustaseuraajia suurvaltapoliittisten mannerlaattojen liikkuessa. Me olemme pitäneet huolta omasta sotilaallisesta puolustuksestamme koko kylmän sodan jälkeisen ajan.
teemme niin jatkossakin. Ylläpidämme ja kehitämme Suomen puolustusta tänään varmistuaksemme siitä, että kykenemme tulevaisuudessa ennaltaehkäisemään Suomeen kohdistuvat sotilaalliset uhat. Kehitämme puolustusta pitkäjänteisesti vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen. Välivuosia tai taukoja ei voi pitää. Opetukset Napuen taistelusta ovat ilmiselvät. Turvallisuusympäristöön suhteutettuna alimittaiset asevoimat eivät takaa kansalaisten turvallisuutta ja hyvinvointia. Puolustukseen pitää panostaa ajoissa. Tämä on ollut kaukonäköisen puolustuspolitiikkamme avaintekijä jo vuosikymmenten ajan. Hyvä juhlayleisö, tällä viikolla, tämän viikon alussa, maanantaina, noin 12 000 alokasta aloitti varusmiespalveluksensa. Myös tältä seudulta palvelustaan suorittamaan lähti monta nuorta miestä, naistakin. Puolustusvoimat on tänä päivänä normaali osa suomalaista yhteiskuntaa. Palautekyselyiden perusteella puolustusvoimat suorittaa tehtävänsä hyvin. Muutama viikko sitten kotiutuneet varusmiehet antoivat vahvan ja selkeän palautteen. Tyytyväisyys armeija-aikaan ja maanpuolustushenki, ne ovat molemmat ennätystasolla, aivan kuten tilaisuuden avaaja viittasikin. Maamme puolustaminen on jokaisen suomalaisen asia. Jokainen suomalainen on maanpuolustusvelvollinen. Lisäksi olemme ylläpitäneet yleistä asevelvollisuutta turvataksemme uskottavan puolustuskyvyn. Tämä on yksi yhteiskuntamme turvallisuuden keskeinen tukipilari. Tuoreimmassa maanpuolustustiedotuksen suunnittelukunnan vuosittain toteuttamassa haastattelututkimuksessa nykyisen asevelvollisuusjärjestelmän säilyttämistä tuki 77% suomalaisista. Ammattiarmeijaan siirtymistä tuki vain 9% vastaajista. Nämä haastattelut toteutettiin viime vuoden lopulla marras-joulukuussa 2019. Osaava ja motivoitunut henkilöstö on tärkeä osa Suomen puolustuskykyä. Puolustusvoimien 280 000 sotilaan sodan ajan vahvuudesta yli 95% on reserviläisiä. Tehokas varusmiespalvelus ja riittävät reservin kertausharjoitukset ovat tärkeä osa Suomen puolustuskykyä. Näiden lisäksi vapaaehtoinen maanpuolustustoiminta tukee sekä puolustuskyvyn ylläpitoa että maamme varautumista erilaisiin kriisitilanteisiin, myös sellaisiin, joiden luonne on jotain muuta kuin sotilaallinen. Olemme vastikään uudistaneet vapaaehtoista maanpuolustusta koskevan lainsäädännön. Uusi toimintamalli on juuri otettu käyttöön. Samoin kuin viime hallituskaudella, myös tällä hallituskaudella puolustuksen kehittäminen otetaan vakavasti. Parlamentaarinen komitea yleisen asevelvollisuuden kehittämiseksi ja maanpuolustusvelvollisuuden täyttämiseksi on juuri aloittanut toimintansa. Tavoitteena on kehittää yleistä asevelvollisuutta sotilaallisen puolustamisen lähtökohdista. Panostamme myös puolustuksemme materiaaliseen kehittämiseen. Olemme jo tehneet merivoimien Pohjanmaa-luokan monitoimikorvettien hankintapäätöksen. Hankimme merivoimille 4 uutta alusta tällä vuosikymmenellä. Ja ensi vuonna teemme hankintapäätöksen Hornet-hävittäjien korvaamisesta. Ne ovat hyvin palvelleet, mutta alkavat tulla käyttöikänsä päähän. Uudet hävittäjät saapuvat maahamme vähitellen arviolta vuosien 2025-2030 välimaastossa. Nämä isot hankkeet ovat luonnollisesti tärkeä osa 2020-luvulla rakennettavasta puolustuskyvystä. On kuitenkin hyvä muistaa, että samanaikaisesti näiden hankkeiden kanssa jatkamme puolustuksemme kehittämistä normaalisti. Investoimme tulevalla vuosikymmenellä paljon esimerkiksi maapuolustukseen, kaukovaikuttamiseen, kyberpuolustukseen ja tiedustelukykyyn. Hyvät kuulijat, puolustuksen alalla on nyt paljon tekeillä. Turvallisuusympäristön kehitys menneen vuosikymmenen aikana tarkoittaa sitä, että vaatimukset Suomen puolustamiselle ovat kasvaneet. Emme kuitenkaan rakenna tulevaa puolustustamme tyhjän päälle.
Päinvastoin, meillä Suomessa on varsin hyvä pohja, jonka varaa voimme tehdä tulevat kehittämispäätöksemme. Sanoisin, että puolustuskyvyn tilanne meillä on Suomessa kansainvälisesti verrattuna aika lailla hyvä. Mutta tilanne voi säilyä hyvänä vain, jos myös tulevina vuosina rakennamme puolustustamme tasapainoisena kokonaisuutena riittävästi puolustukseen panostaen. Puolustuksen alalla teot ratkaisevat. Hyvät läsnäolijat, tämä Napuen taistelun muistomerkin kivilaatan teksti, mikä tässä on, velvoittaa meitä tänäänkin. Emme tuumaakaan horjahtaneet velvollisuuden ja isänmaan rakkauden tieltä, vaan kaaduimme paikallemme lähes viimeiseen mieheen, jättäen tuleville polville perinnöksi velvoittavan esimerkkimme seisoa kovina aikoina isänmaan puolesta, niin kuin me tällä kentällä seisoimme, sekä tarvittaessa kaatua viimeiseen mieheen, niin kuin me tällä kentällä kaaduimme. Hyvät naiset ja herrat, kehitämme puolustustamme niin, ettei yhdenkään suomalaisen sotilasjoukon tarvitse enää kaatua viimeiseen mieheen isänmaan puolesta. Tämän olemme kaikille suomalaisille velkaa, Napuen taistelun hengessä. Näillä sanoilla toivotan teille hyvää juhlapäivää, isänmaallista ja hyvää kesää. Kiitos. Taistelun 1714 uhrion muistoa kunnioittain Isonkyrön kunta, seurakunta ja kansalaisjärjestöt.
Napuen muistopaadella kirjoittanut Heikki Klemetti. Muisto synkkä muinaisajan syöntä hyytää, palo pitkä, häpeä, tappio. Turhaan ryysy joukko tultan surma syytää, hurmettu visäilän lappio. Painolainen vyöryy villin voimin päälle, palot hohtaa hätää napuen. Vaipuu verihinsä Kyrönjoen jäälle, polon Suomen suoja viimeinen. Mitä mietti kyntömies, kun sattui sahraan, sarka aukeellansa laholuu? Kunnia jäi silloin De la Barren tahraan, se kerran vielä siitä puhdistuu. Lapuan jo lakeella sai polvi uusi, verin näyttää sankarkuntoaan. Murtui rivit ryssien, kun Döbeln huusi, eteenpäin, nyt eestä Suomen maan. Pilveytyi, vaan taasen rusoin noussut päivä, tappio pian seuras voittoa. Lankes päällemme taas häpeen synkkä häivä, orjan yöst ei aamun koittoa. Toivo turha on, nouse kons ei kansa, napuen ei paatten painama, havaa henki enää ikiunestansa, mietti usein Kyrön aavaa kulkeva. Mietit päätät, jumalast on juoksun määrä, tuhat vuotta hällä päivä on, vallitse ei ian täällä sorto väärä, vaipuu vallat eessä kohtalon. Tullut myös on vihdoin vuoro köyhän Suomen, katke side lauman kahlitun. Koitti sittenkin sen yöstä uusi huomen, vapauden tuoden toivotun. Yksin heikko, kaikki vallan käässä luja, ase olet, kydönkyntäjä. Vainioitas astut verin kasteltuja, uhrin saman nyt sait täyttäessä. Kunnialta kaikki häivä on jo poissa, merkkinä sen ristit tuhannet. Muistot pyhät sankareista joka koissa, urhotöitään kauan laulelet. Vannot itse puolestasi samoin tuolla, vala kaunis, luja olkoon myös. Velvoitin sen muistopaasi tuokin tuolla, vaarassa se määrää tahtos työs. Vaarat vainot, niistä vain, oi luoja suuri, varjele. Suo onnen kukoistaa, min meille soit, sen ole vahva suojamuuri. Turviis ota rakas synnyin maa.